Minä olen Aki ja tässä videossa suoritetaan vaihteistoöljyn vaihtohuolto tämmöiseen perinteiseen käsivalintaiseen henkilöauton vaihteistoon. Ja eiköhän ruveta heti hommiin. Ja tätä huolto-operaatiota varten tarvitaan seuraavanlaisia työkaluja. Eli ensin auton keulapää yleensä joudutaan nostamaan ja siihen tarvitset tunkkia tai jonkunlaista nostinta. Sitten toinen rengas saatetaan joutua irrottamaan, eli siihen tarvitset rengas työkaluja. Ja sen jälkeen kun mennään siihen varsinaiseen vaihteistoöljyn vaihtoon, niin sitten tarvitset niihin vaihteiston proppuihin sopivat työkalut. Ja ne työkalut vaihtelee sitten aivan normaalista pylsyistä, kuusiokolohia, torpseihin ja sitten on vielä jotakin erikoisempia pultin kantoja. Eli se valitaan sitten sen automerkin mukaan. Sitten tarvitset vanhalle öljylle öljynlaskuastian, mihin vanha öljy valutetaan. Ja sitten kannattaa olla vielä toinen suljettava astia, mihin tuon öljyn saa säilettyä ja sitten sillä astialla vietyä kierrätykseen. Ja sitten tietenkin tarvitset uutta öljyä autoon sopivan määrän. Ja tuo uusi öljy tällä kertaa laitetaan tämmöisellä käsipumpulla, jolla saadaan imettyä tuolta uuden pöntön astiasta se öljy ja sitten ruiskittua sinne vaihteistoon. Ja koska tämä on vähän sotkuista hommaa, niin kannattaa olla suojaavat käsineet, suojalasit ja sitten kaikenlaisia rättejä ja papereita lähettyviä. Ja eiköhän aleta hommiin. No niin, auto on nyt nostettu ylös ja olemme täällä alapuolella ajoneuvoa. Ja yläpuolella on tietenkin moottori ja vaihteisto. Ja vaihteisto on tästä kirkkaasta öljypohjasta eteenpäin olevaa pakettia. Ja vaihteistossa on yleensä kaksi proppua, joita pitää aukoa tämän huollon aikana. Ja ne proput on öljyn poistoproppu ja öljyn täyttö- ja tarkistusproppu. Ja kyseisessä autossa öljyn poistoproppu, niin kuin yleensäkin, niin sijaitsee kaikista matalimmalla kohti. Ja tässä Volkswagenissa se on näillä kohdilla, eli aika lailla perällä tätä koko vaihteistoa. Ja tarkistus- ja täyttöproppu on sitten yleensä keskellä vaihteistoa, huomattavasti ylempänä. Ja kyseisessä autossa se on täällä näiden putkistojen takana. Ja molemmat on tässä tapauksessa isoja kuusiokolopultteja. Seuraavaksi ruvetaan aukoon näitä pultteja ja nähdään miten tämä öljynvaihtoprosessi etenee. Nyt aloitellaan tosiaan tätä varsinaista öljynvaihtoprosessia. Ja tässä vaiheessa kannattaa laittaa suojaavat hanskat käteen ja sitten ottaa tämmöinen öljynlaskuastia jo valmiiksi tähän alapuolelle. Ja homman aloitetaan avaamalla tämä ylempänä oleva öljyn tarkistus ja täyttöproppu. Ja siinä mulla onkin jo työkalu paikallaan. Se on tässä Volkswagenin tapauksessa tommonen iso kuusiokolokantainen pultti. Ja tosiaan se avaaminen on ihan niinkin yksinkertaista, että työkalu paikalle ja sitten avataan tuo pultti. Ja sitten ei muuta kuin pyöritellä loput käsiin. Ja tosiaan kannattaa varautua siihen, että täältä tulee sitten pihalle öljyä, varsinkin jos auto on pikkusen kallellaan tuonne ikään kuin vaihteistoon päin, niin sieltä tulee sitä öljyä. Nytkin sieltä tiputtamalla tulee. Mutta tosiaan tässä vaiheessa nähdään, jos sieltä nyt kerran tulee pihalle sitä öljyä, että öljymäärä on ollut ainakin aikaisemmin suht koht hyvä. Ja sitten voidaan katella tätä öljyn väriäkin, että onko se sen näköistä, mitä se uusi öljy on, vai onko se kovin ruskia ja tumman väristä. Ja tosiaan nyt kun tämä eninöljy, mitä tätä nyt tulee yli pois, niin on valunut, niin sitten siirrytään varsinaisesti tuohon poistopropun aukaisuun. Ja tässäkin voi tehdä vaikka niin, että pistää siksi aikaa, sitten kun poistoproppua aukaisee, niin sitten tänne tuonne
toisen propun paikalle, niin ei tipu sitten kahdesta paikkaa yhtä aikaa öljyä. Mutta seuraavaksi siirrytään poistopropun aukaisuun. Nyt on tosiaan tämän vaihteiston ylempi proppu käytetty auki, tarkistettu vanhan öljyn tilanne ja sitten se, että minkä väristä se luultavasti on, onko sitä tarpeeksi. Ja nyt päästään sitten tähän jännittävimpään kohtaan, eli poistopropun avaamiseen. Mä tosiaan laitoin tuon ylemmän propun nyt kiinni, ettei se sieltä sitten tiputtele lattialle öljyä, kun koitetaan tähätä tätä alempaa virtausta sitten meidän astiaan. Ja tämä avataan samalla lailla, tämä poistoproppu. Mä nyt siikailen tämän meidän öljynvaihtoastian tähän alle, ettei me kovin paljon huti. Ja tosiaan tuo proppukaas avataan. Nyt se aukeneekin jo käsiin. Ja tässä vaiheessa tosiaan kannattaa vielä tätä öljynvaihtoastiaa sitten aika lähellä. Mieluummin vaikka sylissä. Että se sitten varmasti osuu tuonne astiaan. Ja täällä sitten tosiaan pyöritellään tuo öljyn poistoproppu auki ja sieltä tulee sitten ne öljyt pihalle. Eikä proppu saatiin irti. Tää öljyä valuu nyt tuolta vaihteistosta. Ja aika on vetisen näköistä ja ruskia, eli tämä vaihto tulee varmasti tarpeeseen. Ja tosiaan nyt odotellaan, että tämä öljy valuu mahdollisimman loppuun asti, eli siihen mennessä, että sitten kun se rupeaa tippasemalla tulemaan, niin sitten voidaan jo olettaa, että sieltä on suuri osa tullut pihalle. Mutta tosiaan sitten kun tuo on valunut, niin laitellaan proppua takaisin paikalleen, mutta tässä vaiheessa kannattaa vaikka putsailla tämä proppu, koska näissä joissakin on magneettinen pää, tai siis tuo propun keskiosa, eli se kerää sitten metallihiluja, mitä nyt saattaa irrota noista vaihteisto-osista, niin se kannattaa putsailla sitten hyvin, että se on sitten valmiina jo sitä asennusta varten. Nyt ollaan tosiaan edetty siihen vaiheeseen, että tämä meidän vaihteisto-öljyn poistoproppu on ollut irti niin kauan, että se valuu suuri osa tuosta vaihteistoöljystä pois meidän astiaan ja nyt kun se on tullut enää sillä tippasemalla se öljy, niin sitten me on ruuvattu tuo poistoproppu takaisin paikalleen ja se voidaan kiristää sitten sopivaan kireyteen, eli semmoinen kohtuukiristys riittää. Vähän verrata siihen kuinka kireä se oli aukaista. Ja tosiaan tähänhän on olemassa sitten korjauskäsikirjoissa ihan oikeat kireysmomentikin näille proppupulteille. Mutta nyt kun pohjaproppu on pultattu takaisin paikalleen, niin sitten voidaan avata uudelleen tämä tarkistus- ja lisäysproppu ja sitten ruveta laittelemaan uutta öljyä sen kautta meidän vaihteistoon. Nyt siis avataan uudelleen tämä tarkistusproppu. Koska nyt meillä on tämä vaihteisto tyhjä, täältä ei pitäisi enää tulla öljyä. Tämä taitaa olla itse asiassa identtinen tuon poistopropun kanssa. En sitten tullut kahtoneeksi, oliko siinä poistopropussa magneettipää vielä erikseen. Mutta tosiaan nyt otetaan täyttövehkeet tähän lähelle ja sitten ruvetaan sillä meidän käsipumpulla täyttelee uutta öljyä tänne meidän vaihteistoon. Siihen seuraavaksi. Nyt aletaan tosiaan täyttelemään tätä meidän vaihteistoa uudella öljyllä. Ja mulla on nyt tässä tämä käsiprässi ja sitten uutta öljyä. Ja tämähän tosiaan toimii ihan niin yksinkertaisesti, että avataan meidän öljypurkki. Tässäkin kannattaa olla sitten paperia ja kaikkea muuta alustaa, ettei meistä tuota öljyä maahan asti. Mutta tosiaan otetaan tämä meidän letkullinen prässi. Kannattaa kokeilla tätä prässillä saaste sitä öljyä tuonne vaihteistoon jo vähän niin kuin tyhjänä kuivaharjoitella
ja se näyttäisi onnistuvan. Prässilekko tuonne astiaan. Imetään öljyä tänne prässiin. Noin. Sitten lykätään tämä letkun päätä vaihteiston. Siitä täyttö ja tarkistus propun reiästä. Ja sitten aletaan pumppaamaan täällä prässissä olevaa öljyä tuonne meidän vaihteistoon. Noin, sinne meni ensimmäinen prässillinen. Ja tätä tosiaan jatketaan, imetään pullosta ja pumpataan tuonne vaihteistoon niin kauan, että tuolta täyttöpropun reiästä alkaa tulemaan sitten yli tuota vaihteistoöljyä. Nyt meidän vaihteistoöljy täyttö on siinä vaiheessa, että kun me on puskettu sitä uutta öljyä tuonne vaihteistoon, niin nyt sieltä alkaa tulla sitten tuolta täyttöä ja tarkistuspropun aukosta ikään kuin ylimääräistä öljyä pihalle. Eli se vaihteisto on nyt täynnä öljyä tai siinä tasossaan, missä sen öljyn pitää olla. Nyt voidaan sitten ruuvata tämä meidän täyttö- ja tarkistusproppu takaisin paikalle. Tässäkin kannattaa käyttää vaan semmoista kohtuullista voimaa. Eli kun nämä on yleensä alumiinisia kuoria, niin nämä ei kestä hirveitä vääntöjä. Ja tähänkin löytyy yleensä korjausoppaasta se oikea kiristysmomentti. Noin. Nyt meidän täyttöproppukin on kiristetty. Vaihteisto on nyt täynnä uutta öljyä. Ja nyt pitää ruveta sitä siivoilemaan näitä meidän sotkuja ja jälkiä pois. Ja nyt kun tuo meidän täyttöproppukin on saatu kiinni ja meillä on uudet vaihteistoöljyt sisällä, niin nyt kannattaa sitten vielä putsailla nämä kaikki proppujen ympäristöt ja tämä vaihteistokoppa mahdollisesti roiskuneista öljyjäämistä, jotta ei ne sitten kulkeudu tuonne meidän ympäristöön, kun me lähdetään ajelemaan näillä autoilla. Ja tähän käy ihan rätti ja sitten voi lisänä käyttää jarruosien puhdistusainetta. Ja sillä tosiaan pyyhitään nämä ympäröivät putkistot, propun ympäristöt sekä täyttöpropun että tämän öljyn poistopropun ympäristö. Ja tämän jälkeen voidaan laskea auto sitten takaisin alas ja sitten tehdään vielä viimeiset huoltoon kuuluvat toimenpiteet. Nyt huoltomme alkaa olla viimeisiä silauksia vaille valmis. Auto pitää käydä vielä koeajamassa ja siinä samalla käytellään sitten kaikkia vaihteita, tunnustellaan ja kuulostellaan vaihteiston toimintaa ja sillä tavalla varmistutaan sitten siitä, että meidän huolto oli onnistunut. Sen jälkeen työpiste siivotaan ja syntyneet jätteet kierrätetään oikeaoppisesti. Esimerkiksi tuo syntynyt vanha vaihteistoöljy, eli jäteöljy, voidaan kuljettaa vaikkapa lähimmälle jätteenkäsittelyasemalle. Ja huoltohan kuuluu, että auton huoltokirjaan tehdään vielä oikeat merkit. Minä kiitän videon seurasta, toivon teille hauskoja ja onnistuneita huoltohetkiä ja nähdään seuraavallakin kerralla. Moi!